Kun Marjukka soitti ja pyysi mua pitämään, pyysi mua pitämään kommenttipuheenvuoron tästä lastensuojelun terapeuttisen mallinnuksen, laitoskasvatuksen mallinnuksesta, niin mä olin ajamassa justiin Jyväskylästä sellaisilta kaksipäiväisiltä psykoterapiatutkimuksen päiviltä, ja pää oli ihan sekaisin ja täynnä ideoita ja ajatuksia, ja no joo, totta kai mä sitten lupauduin tänne tulemaan. No sitten tilaisuus läheni ja mä aloin tutkia tätä mallinnusta tästä kommenttivinkkelistä käsin. Ja totta kai mun työni koulukodilla vaikuttaa siihen, miten mä tätä työtä teen ja asioita näen ja koen. Ja samoin ratkaisukeskeisyys mun psykoterapia viitekehyksenäni. Tässä mallinnuksessa todetaan, että lasten ja nuorten psykiatrinen kuin muukin lääketieteellinen tutkimus ja hoito kulkee yhä useammin lastensuojelutyön rinnakkaisprosessina. Molemmista suunnista tämä yhteistyö on koettu hyvinkin haastavana. Eri puolilla Suomea toimintatavat on vaihdellut ja selkeä malliin pyrkiminen sekä valtakunnallinen työn tasalaatuisuus on vielä kaukana. Mä luin tässä yksi päivä Sippolan koulukodin historiikkia ja siellä kerrottiin, kun 1921 puolusti herran nimeltä Sulo Salmensaari kirjassaan Poikakysymys tämmöisen sotilasmaisen kasvatuksen etuja teoreettisia vastaväitteitä vastaan. Kun ruumis saataisiin suoristettua kuriin, seuraisivat mieli ja moraali perästä, eikö niin? No tosi jo tuolloin tunnustettiin, että kaikkein ankarimmat kurituskeinot oli ongelmallisia, koska ne tekivät lapsesta entistäkin taipumattomamman. Me ollaan kuljettu pitkä matka näistä Salmensaaren ajoista. Käsitys hyvästä kasvattamisesta on muuttunut. Nykyajan kasvatuskulttuuri on vähemmän autoritääristä ja korostaa enemmän läheisiä välejä ja yhdessäoloa ja kiintymystä. Kaikilla ei kuitenkaan tänäkään päivänä ole asiat samalla tavalla. Me tarvitaan lastensuojelua ja lastensuojelulaitoksia. Suomessa laitoshoitoa tuotetaan yli 600 erikokoisessa yksikössä ja on luonnollista, ettei nämä pienet yksiköt pysty tuottamaan kaikkia vaativan laitoshoidon palveluja, joten eri toimijoita ja yhteistyötä todellakin tarvitaan. Elina Pekkarinen julkaisi viime vuonna selvityksen koulukotimuutoksessa. Tämä raportti perustuu LAPE-muutosohjelman ja THL:n käynnistämään selvitykseen koulukotien asemasta ja tehtävästä tällä uudistuvalla vaativien lastensuojelupalvelujen kentällä. Pekkarinen toteaa, että lasten tukeminen edellyttää selkeätä arjen rakennetta, kykyä ammattitaitoiseen vuorovaikutukseen, monialaista osaamista ja koko perheen huomioimista. Koulukotihoidon ja opetuksen tulee olla oikea-aikaista ja riittävän pitkäkestoista. Ja meillä tulee olla halua kehittää paitsi omaa toimintaa, mutta myös verkostoyhteistyötä. Aika pitkälti samantapaisia teemoja kuin tässä koko mallinnuksessa. Näiden meidän yhteisten lasten auttamisessa psykiatrian rooli on suuri. Eri arvioiden mukaan, niin kuin kuultiin äskenkin, niin 60-80% laitoshoidosta olevista lapsista on vaikeita psykiatrista hoitoa vaativia mielenterveyshäiriöitä. Ja toisinpäin, Karjaan nuorisopsykiatrian ylilääkäri Tuuli Nikkarinen arvioi syksyllä, että lasten ja nuorisopsykiatrian pitkäaikaisimmista potilaista 80-90% lastensuojelu on ollut, on tai pitäisi olla mukana. Laitoksista on kuulunut toiveita, että psykiatrian alan osaajien olisi hyvä jalkautua lastensuojelulaitoksiin antamaan asiantuntija-apua koulutuksen, konsultoinnin ja työnohjauksen muodossa sekä kohdennettua psykiatrista arviointia. Ja näin on ainakin Kymenlaaksossa jo tehtykin. Ja Tiina ja Petrihän kertoo myöhemmin tänään, miten lastensuojelu ja psykiatria on tehneet yhteistyötä. Nuorisopsykiatrian erikoislääkäri Pirkko Lehtosalo kertoo väitöskirjassaan, että käytöshäiriöisillä nuorilla, jotka on sijoitettu lastensuojelulaitoksiin, on ollut varhaisessa kiintymyssuhteessaan usein puutteita,
minkä vuoksi tämmöisen perinteisen psykoterapian käyttäminen mielen rakentumisen työkaluna ei heiltä vaan onnistu. Näiden nuorten on vaikea ymmärtää omaa tai muiden mielen toimintaa, kuten tunteita ja käyttäytymistä, tai erityisesti käyttäytymisen motiiveja. Eivätkä he useinkaan pysty kuvaamaan näitä asioita itse terapiatilanteessa. Terapeutille puhumista estää myös se, että nuoren on vaikea luottaa aikuisiin. Käytöshäiriöisen nuoren on vaikea pitää sitä terapeuttia mielessään niiden terapiatuntien välillä, koska ne elää yleensä niin hetkessä. Ja on vaikeaa motivoitua tällaiseen pitkäjänteiseen toimintaan. Mutta näillä nuoreilla on ihan oikeasti hätä. Ne haluaa apua, mutta ne ei ehkä usko, että mikään voisi tai kukaan osaisi heitä auttaa. Ne ei osaa pyytää apua ja usein torjuvatkin sen tarjotun avun. Mutta mitä ne osaa tehdä, ne osaa oirehtia. Ja meidän tehtävä olisi ehkä osata lukea, miten he kertoo omasta ahdingostaan. Ja miettiä, että miten heitä voitaisiin auttaa siellä laitoksissa. No, yksi lähestymistapa on yhteishoito. Yhteishoito on lastensuojelun sijaishuoltoyksiköissä olevan nuoren psykiatrinen hoitomuoto, jossa se nuori käy terapeutin vastaanotolla yhdessä omaohjaajansa kanssa. Omaohjaaja auttaa nuorta tuomaan esille sitä arjen sujumista ja nuoren omia ongelmia. Ja sitten omaohjaaja voi jatkaa siellä arjessa terapiatunnin jälkeen, pohtia niitä istunnossa esiin tulleita ajatuksia. Meillä on tänään päivän otsikkona lapsen hyvinvointi rakentuu suhteissa. Ja laitoksessa me puhutaan omaohjaajan ja lapsen välisestä suhteesta paljon. Omaohjaajasuhde on kahden ihmisyksilön välinen turvallinen ja korjaava ihmissuhde, jossa sen hoidon sisältö muodostuu ohjaajan ja lapsen välisestä vuorovaikutuksesta. Omaohjaajatyön prosessissa, ihan yhtä vähän kuin terapiassakaan, ei voida erottaa sitä sellaista vaikuttavaa ainesosaa, mikä toimii. Mutta kyseessä on kuitenkin jotain hyvin hienovaraista, ja se syntyy samalla, kun huolehditaan siinä arjessa lapsen tarpeiden täyttymisestä. Ja tavoitteenahan on, että lapsi voisi opetella luottamusta ensin turvallisessa omaohjaajasuhteessa ja sen jälkeen realistisesti ja terveesti suhteessa elämän muihin ihmisiin. Omaohjaajatyö muokataan lapsen yksilöllisiin tarpeisiin kuunnellen tämän lapsen kokemusta elämäntilanteestaan. Hienovarainen ja tunnusteleva suhtautuminen lapseen ihan ihmisenä ja hänen elämäntilanteeseensa, lapsen asian äärelle pysähtyminen ja sen kiireetön tutkiminen yhdessä tuottaa parhaan mahdollisen tavan auttaa sitä lasta. Omaohjaaja ei yritä muokata lapsen ajatuksia valmiiksi käsikirjoitettuun malliin tavoittelemaan aikuisten ennalta määrittelemää tavoitetta. Lapsen kokemus ei voi olla väärä. Voidaan kyseenalaistaa hänen reaktionsa tilanteissa, hänen käyttäytymisensä, mutta lapsen kokemusmaailmaa ei voida asettaa kyseenalaiseksi. Jokainen ihmisyksilö on erilainen ja jokainen lapsi tulee ottaa vastaan määrittelemättä häntä. Ja ohjaajan tulee voida hyväksyä lapsen erilaisuus. Tätä periaatetta noudattaen suhde säilyy lähtökohtaisesti kunnioittavana ja hyväksyvänä. Sillä, miten me lapsen näemme, on suuri merkitys. Ja siellä asenne välittyy kohtaamistilanteissa lapselle itselleen. Sitten me puhutaan terapeuttisuudesta siinä laitoskasvatuksessa. Mun mielestä lastensuojelulaitoksissa sitä terapeuttisuutta myöskään ei voida irrottaa erilliseksi, vaan se integroituu sinne osaston arkeen, siihen turvalliseen elinympäristöön, hoivaan ja huolenpitoon. Ja se turvallinen ympäristö on yksi hoidon perustekijöistä, ihan niin kuin Piakin tuossa mainitsi. Se lapsen tavallinen arki aiemmin on tavalla tai toisella rikkoutunut, jolloin siitä arjesta ja rutiineista tulee auttamisen väline. Turvaa ja välittämistä tuodaan lapsen elämään jatkuvuudella ja ennakoitavuudella.
Arjessa luodaan sopivat rajat käyttäytymiselle ja tunteiden ilmaisulle, tarjotaan vakaita korjaavia ihmissuhteita. Osastohoidossa me havaitaan ja pyritään vaikuttamaan tilanteisiin, jossa lapsi ehkä käy vähän ylikierroksilla tai jättäytyy passiiviseksi. Opetellaan yhdessä keinoja havaita sekä tunnistaa omia impulsseja ja hillitä meidän tunteita. Tarjotaan sopivia lapsen kehitystason mukaisia haasteita, jolloin se lapsi saa onnistumisen kokemuksia ja itsetunnolleen vahvistusta. Kaikessa taustana on huostaan otettujen lasten elämäntilanteiden erityisyyden ymmärtäminen. Lähes kaikilla heillä on traumaattisia tapahtumia taustalla. Ja näitä traumaattisia kokemuksia voidaan käsitellä sitten, kun se lapsi on siihen valmis. Mutta siihen saakka hoitoprosessi etenee vaiheittain ihan siitä hoidon vakauttamisen kautta kohti niiden traumaattisten kokemuksen hyväksymistä osaksi lapsen omaa elämäntarinaa. Tärkeää olisi henkilökunnan rekrytoiminen ja kouluttaminen. Terapeuttisessa laitoskasvatuksessa ratkaisee asenne, tapa ajatella, kohdata lapsi ja hänen verkostonsa ja tehdä tätä työtä. Lastensuojelulaitoksessa työskentely edellyttää paitsi ammatillista osaamista ja pätevyyttä, myös soveltuvuutta tälle alalle. Eeva Timonen-Kallio sanoo, että henkilöstön tapa koulutustaustoista riippumatta toimia osastolla semmoisella kaikki tekevät kaikkia -periaatteella hukkaa ammatillista osaamista. Lapsen hoidon eduksi olisi löydettävä tasapaino kodinomaisuuden ja toisaalta terapeuttisen ammatillisuuden välillä. Tämä mietittäväksi. Näillä sijoitetuilla lapsilla ja nuorilla käytösongelmiin yhdistyy tavallisesti vaikeat kasvuolosuhteet, ylisukupolviset sosiaaliset ongelmat sekä riittämätön vanhemmuus ja tuki niin kasvatuksessa kuin koulunkäynnissä. Monen perhe on vähävarainen, siellä on päihde- ja mielenterveysongelmia, yksinhuoltajuutta, uupumusta, keinottomuutta. Näistä aiheutuvat tekijät tai ainakin niiden hoitamisen painotus erottaa lastensuojelulaitosten tehtävän lasten- ja nuorisopsykiatrian kentästä ja ehkä jollain tapaa laajentaa sitä lapsen psyyken ulkopuolelle. Laitoksissa tulee olla valmiutta työskennellä perheiden ja lasten sosiaalisten ongelmien, kuten toimeentulovaikeuksien, työttömyyden, kouluttamattomuuden, osaamattomuuden ja osattomuuden kanssa. Korostetaan yhteistyötä vanhempien kanssa, koska mitä paremmin henkilökunnan vuorovaikutus toimii ja mitä paremmin vanhemmat kuntoutuu, niin sen paremmin lapsi voi. Meillä on tarjolla erilaisia vanhemmille suunnattuja ryhmiä, joissa voi tavata samankaltaisessa elämäntilanteessa olevia. Mutta huoli on niistä vanhemmista, jotka eivät jaksa olla aktiivisia. Heidät pitäisi muistaa. Samoin laitoshoidon tuloksellisuus on vähäistä, jos psyyken lisäksi ei hoideta näitä taustalla vaikuttavia sosiaalisia ongelmia. Ylisukupolvisiin sosiaalisiin ongelmiin keskittyvää osaamistahan meillä on. Ja tämän osaamisen esiin tuominen ja vahvistaminen tulisi nähdä myös voimavarana, jota tulee kehittää. Ja meidän pitää muistaa, että sinne vanhempien joulupöytäänhän nämä lapset joka tapauksessa päätyy. Ja hyvä niin, me kuljetaan heidän kanssaan vaan vähän matkaa. No mitä kaikki tämä sitten tarkoittaa käytännössä? Koko sijoitusprosessin ajan työtä suunniteltaessa ja toteutettaessa päähuomio tulisi kiinnittää lapseen. Tämä lapsi on paljon muutakin kuin ne ongelmat, jotka on johtaneet sijoitukseen. Ei hoideta käytöshäiriötä tai päihdeongelmaa, vaan nähdään se lapsi ja nuori, jolla on erilaisia haasteita. Sen nuoren voimavarojen vahvistaminen, itsetunnon kohentaminen
ja hänen omien unelmiensa narratiivinen värittäminen on keinoja, joilla me päästään eteenpäin. Se kasvaa, mistä puhutaan. Kieli konstruoi todellisuutta. Luodaan positiivista tunnelmaa. Mun mielestä on iso ero sillä, puhutaanko mielenterveyspotilaasta vai toipuvasta asiakkaasta esimerkiksi. Tällaisen traumatisoituneen lapsen kanssa voi esimerkiksi käydä asioita läpi siitä näkökulmasta, että mitä hän on tehnyt hankalassa tilanteessa tai edes ajatellut tekevänsä tilannettaan parantaakseen. Laitos ja turvallisten aikuisten läsnäolo on tila harjoitella elämäntaitoja. Tarvitaan aikaa lapsen kanssa olemiselle ja aikaa työryhmälle pohtia asioita. Suunnataan kohti tavoitteita. Tuetaan arkea ja selviytymistä ihan tässä ja nyt. Annetaan positiivista palautetta ilman sarvia ja hampaita, ilman mitään irvailua ja huumoria. Kaikkea sitä ymmärrä. Ihan vilpittömästi. Seurataan koko ajan, mitkä ovat lapsen elämässä tapahtuvat positiiviset muutokset. Vaikka kuinkakin pienet. Mutta etsitään jotain, joka osoittaa, että parempaan ollaan menossa. Luodaan sitä toivoa. Meillä on myös paljon tutkittuja menetelmiä ja työskentelyotteita, joiden avulla me voidaan opettaa ja ohjata lapsia ja näin auttaa heitä selviytymään paremmin. Tai ehkä löytämään jotain uutta näkökulmaa tilanteisiin. Me voidaan käyttää esimerkiksi tällaista 4 avainkysymyksestä koostuvaa haastattelua, jonka idea on peräisin ratkaisukeskeisestä terapiasta. Nämä 4 avainkysymystä on: mikä on huolenaihe? Mitkä asiat toimii hyvin? Mitä pitäisi tapahtua? Ja missä me ollaan menossa tällä hetkellä? Voidaan käyttää vaikka asteikkoa 0-10. Tätä voi soveltaa hyvin monissa tilanteissa. Me ollaan tämän LAPE-hankkeen aikana tutustuttu ainakin Kymenlaakson alueen eri laitosten ja psykiatrian edustajien kanssa. Me ollaan saatu paljon ymmärrystä siitä, miten kukakin työtään tekee, ja se on varmaan tämän hankkeen tarkoituskin ollut. Me ollaan saatu käsitystä siitä, mitä haasteita tähän liittyy, ja mikä on kenenkäkin mielestä tärkeää. Ja mikä on tärkeää, niin me ollaan opeteltu puhumaan samaa kieltä. Tätä kehittämistyötä on tehty jo aiemmin, tehdään koko ajan, ja se jatkuu edelleen. Me hankitaan tietoa. Ja kartoitetaan asioita, mikä on toiminut ja mitä me voitaisiin tehdä toisin. Sitten mä vielä viimeiseen slaidiin laitoin tämmöisen Anna-Mari Kaskisen runon. Ja näihin sanoihin kiitän.